Dobra, chybitu. Dobra, chybitu. No B olisi periaatteessa, mutta mä ehkä halus silti mennä sinne. Okei. Okay. Mä voin tehdä Xboxa. Joo, heitä. No. Longita Nade. Alapi mä puski ja toi villi. Perityyppi, ei ollu mun tappaja toi. Joten mekaalle vaan. Täällä on siis, voi olla kaksi vielä, mutta... Longilla oli viimeksi on. Longilla vielä, longilla. Tää meille short. Nice. Minuutin putkeen, just kun käännä selän. Truki. Onks sun mitään? Ei varmaan. Ei. Truki jäis. Lopulta. Uudella boksia. Mainit lähti. Aivan yks. Ai, heveni. Ja uus boksi. Helvet vielä. Heaveni jäi. Nice. Joo. Mä vaihtais tästä. Mitäs katsotte? Uskon on midi yksi. Lähti. Uuja yksi. Mä katsoin sanoa. Saapu. Toi. Nani. Mä myös viikin huoneessa. Longilta tulee yks. 9 HP. Kaks longi. 9 HP tosi. Jätti vilti saa. Longi pika. Nice. Nyt screenshotti käyrä. Ai niin, nollapeli, oi saakeli. Oi, se tuli oikeesti. Käyrä nollapeli, nyt on vasta. Aivan uskomatonta. Onks tää ikuistettu nyt? Tämä on screenshot. Oo, käyrä laittaa tätä taustakuvaksi. Varmuus kopioitu. Kontentti tulee. Toi laitoin yhden videon tänne generaliin nopeesti tähän väliin. Okei. Okay. Tommoista, mitä lopussa, kun sillä oli koko mitä resipys. Ja minä olin resipys, mikä mitä nyt on vaihan. Mikä? Joo, mä oon mennä se poppikaa. Okei, siinä on se bossi Donitsis. Mä möllyn tässä boksien takaa. Valota se eteen. Temppelissä on vissi yksi. Okei. Okay. Mä en kaasit piikko. No varmaan molemmat sitten. Se, että... Saavut muut tulos. Paska savu. Täällä on toinen vielä se, että... Joo. Saati. Nice.
Lidissä ketä? Konnitsissa on joka päivä. Joka päivä. Joka päivä. Nice. Selkä, selkä. Midi. Jäi. Sitten nelistää. Kumpi mennä? No. Okei. Okay. Sulet kiubrille mulle. Se on itse plantti. Ei on tosiaan hieno. Se jos saa sit sieltä. On nyt se. 2 HP. Joo. Mä yritän laittaa tuon saavun. Mapona. Oikee. Valo. Vase. Pikkuhuone. Mennään alas se vittuu tuossa. Pikku on. Täällä on yksi. Vai. Ei mennään. Nice. Jalkuu. Kyllä. Missä voi mennä? Okay. Here we bloody... Go in. Yeah. Lähin. Yeah. Lapu päällä. Tää. Ollaan kaikki vaan mainis. En voi tehdä mitään. Ah, no, täällä jo. Voisin mennä tuohon toisella puolella. Taidee puhuja. Jep. Nice. Sateel plant. Tää on header. Tää headers vieläkin. Sateel plantit sen boxin. Heaven. Ne saitte vika. Ei oo kyllä. Mä voin pikkas seuraavaks. Ei oo kyllä. Yks HP. Katto jo. Ammo. Nice. Hyvä oli. Heitä NY nyt. MBK mölly. Oho. On mölly vielä hetken aikaa. MBK on hevenis. Hevenis jäi. Kaks saitti. Auto yksi. Auto saitti. Saitti jäi. Hyvä. Se on tajunnut. Maini. Sai AK. Maini jäi. Hyvä. Tosi boksis vika. Hyvä. Eli autolla päin käydä. Joo. Siin just. Burt. Nice. Yks tsiiga oli si. Jep. Okei, okay. Näitä tää. Flashbang. Okay. Nice. I'm throwing the flashbang.
Ai tuli jo. Sain bokseen vissiin. Auto on yks. Crossi hävää. Mä otan uuden. Mä valota saitille mennään sit. Hei heaven! Auto. No, en mä voin flättää. Valta default. Joo. Default plant. Pehme. Seve. Nice. Hyvä ole, hyvä ole. Nice. On mitä? Ville ees. Annetaan sille. Ois. Mikä bossi? Se on tossa auringossa. Grenade out! Okay. Soi. Ottakaa. Ei. Oh. Yeah. Yes. Tämä ei jäädä villakaan. Sitten ihan heti takas. Heti kun on nähnyt. No niin, takas takas. Mä näkin pomppi, näkin pomppi. Joo. Let's go. No niin, hyvä täysin. Hyvä. Mene, vent. Tää mainin. Ylempä, rotas. Radiossa on jengi. Yks tuli lobby. Eveni. Eveni jäi. Hyvä. Hyvä. Lobbys vika. Yks, kaksi jää. Varmaan. Joo. Yks on lobby saa. Putis. Toinen main. Main jäi vika loppu. Yes. On varmaan tuon. Putis saapu. Putis saapu. Tarviiks vielä? Mä en löytä. Mihin vittuu se meni? Aina tos. Sain, sain. Savus. Onko? Joo, tässä on yks äijä. Savus on vielä joku. Kaks selkä. Toinen B. Lähti tänne. Vettiäs kolme. Secrettiä tulee molemmat. Okei. Okay. Toinen 30 HP toinen. Kaksi. Oh. Orra. Tuo pehme. Vali. Jäi. Mä en päässyt vielä plänttää, sori. Tässä ollaan tyhjä soitti. Okei. Tuu vaan. Ja. Default. Oi. Mä tuli sinkulle. Secretti sulle. Let's give it a go. Tai, hei mikä. Tää rappi. Se aakaa mua. Joo. Voltto lähti nyt. Flashy lähti nyt. Ei mennyt mainita. Se oli ihan... Heveni, heveni. Aini vielä yks. Maini jäi. Heveni jäi. Onpa heveni. Tää on maini pelätä.
out. Nice. Ja siellä on tuota tappari ja järe. Lupaus. Moroisin! Mä menen pentestä nopeammin. Nemmekkä. Mikä punaisella? Ei, kato tässä savu. Voidaan mennä. Näetkö toi savu? Ei se voi ampua mennä. Okay. Se menee tohon. Mä menen vittu sen naamalle. Is saatana. Kato. Nice. Hyvä. Saavuta heli. Secretis voi olla alhaalla. Hei, ota Mikka. Mennä kaala. Ale kyllä näkee, että ei oo. Joo. Mä etän alkaa. Mitä vaan hämmys. Flashbang out. Radio. Nice shot. Punaiset. Päästiin rampille, toi oli hyvä. Kyllä. Joo. Onko sit vaarajähdys? Sopii yrittää. Vittu randomia vaan, niin ennen käy tietää. Jää vähän pommii taakse. Toi jäi. Mä etän kamma. Flashbang, grenade out! Maini edes. Secret soi 4. Joo. Bläni. Arampi. Yksi oli se siilo takaisin. Tuplaa vilvika. Päätä palelle kyllä. Se ruvee lataa miten, tai ehkä nopeasti. Se on siinä heti muuta. Laita flashy. Se on kaksi. Mikä vitun kulma toi oli? Thanks. Ei nää mitään tuleeks meille voitu. B-kamo. Lisää kamat, viitusti kamat. Kahden kamat ainakin, jeh. Kaksi, ei. Se. Mitä vittu. Flashbang. Eli heikko. Kuulu siellä, mikä tää nyt onkaan tää käytävä. Banaani. Onks se nyt takaspäin. Tuli läpi. Maalle. Taiteli. Squeak. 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 Pärjitekki. Jossain pitäis olla boss. Molemmat midis. Mulla on aika vähän. Tuonne saatte. Mä vedän vaan leveäks vittu. Kova. Ovi on jossain sit. Ovi vasemmalla. Miks se sit myöhä? Joo.
Sieltä tulee se yksi yleensä vasta. Portti tyysi. Täällä on. Toinen oli kuitenkin täällä. Yks meni sinne kulmaan oikein, toinen oli siellä, mikä se on se. Niin tossa. Siellä just pesu hetki sun edestyy. Siellä lähellä. Ooo. Oh. Nois. Tää oli vitu hyvä. Teki siis striimistään ja sitten longi juoksun vaan niinku pelkästään. Sain 14 rundia. Terror. Okei. Jäi. Toinen lisää. Joo. CT. Toinen. Short. Shortti CLS. C. Shortti CLS. Shortti CLS. CT vika. Se konno vaan pitää valottaa tai sillä katsoa, että sieltä ei tule juoksu. Joo. Mä jätän CT samoin tosta. Tule yks takaa sieltä nousu. Tule takaa, takaa sieltä mistä tultiin. GG. Olisiko yks shortti vielä? Vaik? Vaik pitkä kun nää nyt on aika shortteita. Kaikki käy. Käy. Otaks se kantsu? Mikä? Se kantsusetti. Ai valolla midist. Jep. Mennään kaikki midi. Valotaks mä vaan valota se? Mä voin valota. Valota se. Sieltä venataan siin. Kuulla et ne on lähellä. Kaikki venaa. Tos. Sano sitille. Siinä on yksi nyt tällä hetkellä. Heitäkö? En tiedä, onks vörtti. Heitä vaan. Lähti. Toi kersi lähellä. Jäi. Tika oli se. Vittu, toi oli hyvä. Heitti peil valo. On veli. Grilli. Mä venään sua, se on aavikko. Grilli. Pakottakaa se palo. Tähtää toi. Vittu oli vie se. On oikeel puolella vie se. Lähetä saitelle vaan. Etteikö palo yli? Joo. Tuota, kir... pehmeässä. Yes. Vittu kerkäsi. Vittu mikä eko. Onko loistava. Ville kiitos. Vähän huijaa. Kiitos kanssa. Kiitos kanssa. Ville vähän. B. Vai B. Raksa. Tuli kirkolle mun perässä. Raksa.
Se on lähellä. Tussa. Kolme banaani ääni. Okay. Voin kääntä hetkis. Oi. Se kari tommonen asia joo. Onkaan. Mä vaan sulle tohon seinään. Joo, tule täällä. Sorry,